Moikka! Mä oon Eevi ja tää on mun kanavan ensimmäinen vlogi. Mä oon 24V. Mä tykkään elokuvista, peleistä, söpöistä asioista, kauhusta ja ananaksista. Vlogin aloittamiseen mua inspiroi suomalaisista Anni Suvisua. Laitan linkin hänen vloginsa tuosta tuohon alle. Ja mä aion tehdä yhdestä hänen haastevideostaan haasteen ensimmäiseksi viralliseksi videoksi. Ja terkut Annille sinne kanssa. Totta kai, jos tätä satut katsomaan, sä oot tosi sulonen ja ihana. Jatka samaan malliin, hei! Tällä kanavalla tulee olemaan siis mun jokapäiväistä elämää, ehkä myös pelejä. Ja mä toivon, että tuutte nauttimaan niistä. Tän lyhyen esittelyvideon jälkeen mä toivotan kaikille oikein hyvää kesäpäivää ja nauttikaa viimeisistä lomapäivistä, mitä teillä on. Mä tiedän, että koulut alkaa ensi viikolla. Ainakin mulla alkaa ja se on tosi jees. Joten jatketaan ihmeessä ensi videossa ja kuullaan sitten taas. Morjens!